Čau, mei Kälainoits. Joo. Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me pelataan tosiaan Hunger Gamesia. Mä en ole vielä saanut teidän viime videon näitä ehdotuksia, joten seuraava video tulee olemaan niiden mukaan, jos niitä tuli sinne. Koska mä kuvaan tätä varttia yli yksi, että mä pystyn editoida ja renderöidä tän illaksi, että mä pääsin pelaamaan mun friendin kanssa. Koska silloin kun mä rendaan, niin mulla on jotain 30 FPS, silloin on kiva pelaa. Ja näin. Mutta siis totta tosiaan, kiitos kun ootte jaksanut pitää semmoista ihan mahtavaa supporttia yllä. Mä nautin YouTubesta niin paljon. Ja sitten ei tunnu yhtään pakonomaiselta edes. Niin kuin silloin kun mä lopetin, tai no periaatteessa en lopettanut, mutta silloin kun mä rupesin pitää sitä jännää taukoa, niin se tuntui niin pakonomaiselta se YouTube. Mä olin niin helpottunut, kun mun ei ennen tarvinnut tehdä sitä pari viikkoa, mutta nyt tai parin kuukauteen, mutta nyt tää alkaa taas tuntua ihan vörtiltä tehdä. Ihan niin kuin omasta mielestäni. Tämä on minun mielipide. Kaikkien ei tarvitse olla samaa mieltä. Ja tälleen. Tässä on joku, joten me mennään tänne päin. Mulla saattaa kuluttaa tausta ääni. Tälleen, mut on, ei anneta niitä häiritä. Mies sanoo, annetaan niitä häiritä. Hyvin meni etsi. Mutta joo. Noin. Katsotaan miten tää peli menee. Tähän mennessä on mennyt ihan hyvin. Me ei olla kyllä tapeltu ketään vastaan vielä, mutta eikä se haittaa, eikä se haittaa. Ja vetetään kivimiekkaa tällä hetkellä. Ja rodi voisi olla kyllä ihan optimaalinen. Ihan vaan siksi, että me voidaan pövnätä kaikki. Koska pövnääminen on kevaa. Niin. Ja muuten, tuolla vasemmalla ylhäällä näkyy mun CPS, FPS, koordinaatit, minne mä katson, ja pingi, ja tossa näkyy mun Twitter, se on alavivoidaan69-alaviiva. Menkää, jos te käytätte Twitteriä, menkää sinne. JK! Just kidding. Mut joo, noin. Mä mietin tossa, että vois mennä tonne enchanting tableille vähän enchanttaille mun staffeja. Jos mä pystyisin enchanttaa mun chestplatein ja miekon, niin mä olisin huven tuutuvainen. Okei, okay, eli nyt meillä on yksi leveli. Mitä itseasiassa katsoa tää chesteka, mikä siellä ei ollut mitään. Hyvä W. Projectile brutto. Otetaan se, se on ihan brutto. Miks? Mut joo. Tuolla menee ihmisiä. Otetaan ne kiinni ja tapetaan ne. Mut joo. Mulla on yleensä lievät taustaäänet sen takia, koska mullahan on sisaruksia tälleen. Ja täällä on niitten kavereillakin välillä jotain. Niin, siitä tulee ääntä. Jos täällä on lapsia. Uskotko tai älkää ne leikki. Mut joo, mun mikki ottaa tosi hyvin, koska noin mun alapuolella periaatteessa. Mulla on ovikin ja kaikkea. Mut mä kuulen itekin, että niinku silleen mun mikki ottaa ihan jees. Tavallaan kuitenkin. Mutta se ottaa välillä vähän liian hyviä nää taustaäänetti, mut mä en kauheasti nauti siitä. Älä kuole sille, mä haluun toppus. Oh. Fair fights tuli tohon ja joo. Nyt kuuluu taas lieviä taustaa ja mä en kauheasti nauti siitä, mutta mä en asialla voi mitään tällä hetkellä. Mä en oikeasti vaan voi. Mä voisin käyttää toista mikkiä, mutta se on sit tosi paljon huonompi mun mielestä ainakin. Ja tekään ette kauheasti nauttinut siitä silloin, kun mä joskus sitä käytin, että niin no, siinä on teille
päätös, joka teidän pitää tehdä, että häiritseekö nuo täystäänet teitä. Ei sieltä kuulu mitään muuta kuin niinku periaatteessa puhetta ja joskus itkoa ja muuta, mutta en tiedä. Miten teitä se kiinnostaa? Teitä siellä YouTubessa. Tähän nyt periaatteessa on YouTubessa, tähän olette omalla tyyli jossain sängyllä tai kotisohvalla tai koneella, mutta joo. Kiinnostaisiko teitä updateattu gaming setupi? Se voisi olla ihan kiva. Mut joo, jos te haluatte seurata Twitterissä ja tälleen, niin please seuratkaa, koska mä haluaisin alkaa käyttää sitä aktiivisemmin. Se on vaikuttanut niin kivalta sovellukselta ja tälleen. Mutta kun mulla ei oikeastaan siellä kauheasti seuraa tai mä en seuraa oikeastaan ketään, niin mun on vähän paha twiittailla sitten siellä kauheasti kellekään. Mä twiittailen tyyliin itselleni. Good fight. Vaikka et sä kauheasti vastaan painukkaan tai mitään vastaavaa, mutta joo, GF silti. VTF, joku MC Chicken Nugget tappas. Ja sit se on sille VTF! VTF! Hei, siellä on kana! Wow. Prowler. Alla ei vaara. Good fight. Sillä ei ole mitään kiinnostavaa. Joten joo, heittää vaan kaikki pois. Iron Swordi. Jos mä kerkeisin tässä parissa sekunnissa löytää Enchanting Devilin tuskin, niin mä heitän sen pois. Good fight. Joo. Jäl. Okei, silloin aika huonot kamat verrattuna muhun, joten musta tuntuu, että me pöydetään se aika pahasti, mutta katsotaan. Joo. Good fight. GG. GF. FFs. Ja toi oli, kun mä naksuttelin sormiin. Mut joo, tosiaan kiitos, kun katsoit tätä videon. Jos te haluatte Skywarsia tai Hunger Gamesia lisää, tai jotain muuta gamemodia, niin laittakaa kommentteihin. Ei mulla oikeastaan muuta. Se olisi seuraava video asti. Ciao.